Terve! Tänään lähetyksessä tapaamme cheerleadingin MM-kultamitalistit. Käymme myös katsomassa, miten suosittua Brawl Stars-peliä tehdään. Lisäksi kuulemme Dudesoneiden mietteitä tubettamisesta ja ystävyydestä. Suomen cheerleadingin tyttöjen junioriedustusjoukkue voitti ensimmäistä kertaa maailmanmestaruuskultaa toissa viikonloppuna. Huima sijoitus yllätti koko joukkueen. Kukka kävi kyselemässä tuoreilta maailmanmestareilta fiiliksiä. Helsingin Kaarelan Arena Centerin seuraamaan cheerleading harjoituksia ja edessäni seisoo tuoreet maailmanmestarit. Onneksi olkoon. Kiitos. Kiitos paljon. Miltä nyt tuntuu? No siis nyt ehkä alkaa pikkuhiljaa käsittää vasta sitä, että ollaan voitettu oikeasti se maailmanmestaruus, että tosi huippufiilikset on kyllä. Joo, ihan superfiilikset, että tätä varten me ollaan treenattu ja tuntuu kyllä ihan superhyvältä, että vihdoin ollaan saavutettu se tavoite. Me oltiin 2019 tuolla Floridassa maailmanmestaruuskisoissa viimeksi ja silloin meillä ei mennyt ihan nappiin ja sijoituttiin huonosti ja ohjelma meni huonosti, niin nyt oli ihanaa, että on lähtenyt ärsytys pois ja nyt niin kuin ollaan päässyt siihen tavoitteeseen oikeasti. Tässä on niin paljon semmoisia asioita, semmoisia tosi pieniä asioita, mitkä vaikuttaa toinen toiseen, että kun tehdään korkeita pyramideja ja vaikeita nostoja, niin niissä täytyy olla kyllä kaikkien hereillä. Ja... Joo, ja sitten se, että fyysisesti on haastava, myös mentaalisesti, että pitää niinku osata uskaltaa niinku tehdä sellaisia haastavia akrosarjoja ja oikeasti luottaa muihin, että ei täällä niinku onnistuta ilman, että luottaa siihen joukkuekaveriin. Minkälainen joukkue se oli sitten, millä te olitte kisaamassa siellä maailmanmestaruuskisoissa? No tää ei oo sama joukkue. Me ollaan Salaman kanssa siirretty aikuisten joukkueeseen ja se, millä voitettiin maailmanmestaruus, oli koottu GS-seuran yhteinen joukkue, missä oli junioreita ja sennuja. Selkeästi cheerleadingissa on erilaisia rooleja, niin haluatteko vähän kertoa siitä, että minkälaisia kaikkia rooleja tähän lajiin liittyy? No tässä on siis, meillä on niinku, stuntiryhmissä on erilaisia rooleja, on niinku pääpohja, sitten on sivupohja, takari ja sitten nousija. Ja näillä kaikilla on niinku siinä stuntissa niinku ihan yhtä tärkeät roolit. Ja se on musta kiva, että niinku, et cheerleadingissa oikeasti kaikille on se oma paikka, että ei ole mitään ulkonäkökriteereitä tai mitään. Et... Mä oon sivupohja. Joo, ja mä teen nousia. Eli sitä, niin, ketä nostetaan. Onko se pelottavaa? No ei mun mielestä. Et, kyllä se joillekin voi tuntua pelottavalta, varsinkin jos niinku, vaikka ei ennen ole tehnyt nousia ja sitten vaikka vaihdetaan nousijaksi, kun ei ole just tottunut siihen, että saattaa tippua ja sit, niinku, pitää osata just luottaa siihen, että otetaan kiinni, mutta kun siihen tottuu, niin ei sitä ole yhtään pelottavaa. Ja siis tosi paljon, melkein joka treeneissä näkee, että joku oppii jotain uutta tai uskaltaa tehdä tai jotain, niin se on kyllä tosi kiva, että joka treeneissä niin kun näkee jotain onnistumisia ja oikeasti sitä iloa, mikä siitä tulee siitä onnistumisesta. Hittipeli Brawl Stars on yksi suomalaisen pelialan menestystarinoista. Pelin takana oleva Supercell-firma avasi ovensa lasten uutisille kertoakseen muun muassa, mikä merkitys pelaajilla on pelin kehittämisen kannalta. Ja sitten meillä on ihan uusi karakteri myöskin, joka nimi on Meg, joka on tässä. Hän on ihan täys uusi karakteri ja hän on meidän niinku varmaan isoin juttu tässä updateissa, että meillä on hieno uusi Brawler, joka kolmas tämmöinen superhero-robottityyppinen. Tänään ollaan Jätkäsaaressa Helsingissä Supercellin konttorilla ja mennään tutustumaan suomalaisen hittipelin Brawl Starsin tekemiseen. We fame ourselves in trying to be as close to the community as possible. And we are constantly looking for new ideas and getting inspired by our community. It's very easy when you're in a game company and when you're a game designer as well to think that what you're doing is that you know better than the players. And that is just not the case. That is not true. Players might not be specialists in creating something, but they know what they like and what they don't like. And you have to listen to that. We got really inspired by some of the creations of players within the community who almost made their own game modes
And it would be just amazing if we could somehow formalize that and somehow allow our players to create their own mini games within Brawl Stars. Käytetään superia, katsotaan animaatiot, okei, näyttää hyvältä. Ja sit okei, miten tää tökki? Okei, näyttää hyvältä. Sit tällä on myös semmonen hieno juttu, että sillä on kaksi superia, että kun se muuttuu robotiksi, niin sillä on toinen superi. Well, in the past I just played. I played a game, had fun, enjoyed the game. Today, with like having an eye on the design, I'm playing a game and I actually start to realize why do I enjoy something or why don't I like something. You gain a new kind of appreciation when you play games, like you understand how hard something is to create because you've actually been on the other side. People sometimes misunderstand what's happening in gaming companies. They think we're playing games all day. And it's just not about that. Creating video games is a job like any other job in the world. Onko nämä brawlerit tasaisia keskenään? Joo, tosi tasaisia. Sun pitää ainakin sanoa näin. Joo, kyllä. Ei, kun mä teen paljon balansointia itse, niin tietenkin mun pitää sanoa näin. Seuraavaksi tapaamme nelikon, joka on paiskinut hommia viihdemaailmassa jo 20 vuotta. Yksi heidän saavutuksistaan ovat YouTube-kanavat, joilla on yli 4 miljoonaa tilaajaa. Annetaan sun vuoro seuraavaksi Dudesoneille. Te olette tehnyt tubeen monta vuotta sisältöä ja teidän kanava on tosi suosittu. Niin mikä on teidän menestyksenne salaisuus? Varmaan se kyllä on siinä, että me ollaan löydetty semmoinen juttu, mistä me oikeasti nautitaan ja tehdään suurella intohimolla. Meillä on kiva tehdä sitä ja se näkyy myös sitten niissä videoissa. Niin kyllähän se lähtökohta aina kaikille videoille on ollut se, että niin kuin jo kauan aikaa sitten, kun ruvettiin tekemään ohjelmia, että tehdään sellaisia juttuja, mistä me nautitaan. Ja silloin kun me nautitaan siitä, niin sitten se myös välittyy sinne kameran toiselle puolelle. Niin ja tubettaminen onhan se on niinku ihan sikahauskaa, mutta samalla kun sä teet sitä, niin kyllä se on kovaa työtäkin. Et just meillä on ollut vaikka, että me ollaan täytetty uimaalassa popcorneilla ja hypitty sinne, tai sitten mulla on ollut meidän uimaaltaessa krokotiileja ja pyyttoneita, niin se on vaatinut aika paljon myös sitä muuta työtä siellä taustalla. Kaikki ei voi olla toki vaan pelkkää kivaa ja hauskaa. Et kyllähän silleen, että jos jotakin haluaa ammatikseen tehdä ja menestyä, niin kyllä siihen välistä myös kuuluu jotakin tuskaa ja luomisen tuskaa ja kaikki ei välttämättä aina onnistu. Ja et silleen, että pitää olla sitä sisua ja halua mennä niiden vaikeidenkin vaiheiden läpi. Mä uskon myös se yksi, mikä meidän videoista on aina välittynyt, niin on ihan aidosti meidän niinku ystävyys. Ja se, että se on sellaista jotain, mitä ei pysty näyttelemään eikä mitä ei niinku... Joko se vaan, kun se on siellä, niin se näkyy se välittäminen ja sen takia se hauskan tekeminen onkin niin mukava. Mun mielestä niin kuin hienoin temppu meillä on tämä meidän ystävyys ja se, että me ollaan uskallettu uskoa unelmiin. Ja me ollaan lähdetty Seinäjoelta ja me ollaan päästy tekemään omaa elokuvaa, televisiota niin Suomessa kuin maailmalla. Me ollaan päästy tekemään YouTubea kansainvälisesti ja kaiken sen niin kuin lisäksi niin me ollaan aina voitu näyttää tai uskallettu näyttää herkkyyttä, tunteita. Me ollaan myös esikuvina pystytty näyttämään, että myös meillä me voidaan palaa loppuun tai mokata, koska mekin ollaan vain ihmisiä. Niin, mokata saa. Se on silleen, saa mokata ja pitää vähän kokeilla niitä rajoja. Ei kai sitä nyt itseään muuten tuntisi tai tutustuisi itseään, jos ei välistä vähän niin kuin kolajaisi. Että välistä nyt sitten sattuu ja tapahtuu. Niin, kyllä tässä kun päästään tälleen vierekkäin istumaan, niin kaikki mitä ystävät tuossa sanoi, niin se, että kuitenkin tänä vuonna niin aika lailla 30 vuotta ystävyyttä ja 20 vuotta yhdessä tehtyä viihdettä, niin ei mun mielestä niin kuin paljon muita temppuja tarvitse tehdäkään. Viikon klippi käsittelee uutta koronapassia, joka otettiin Suomessa käyttöön viime viikonloppuna muun muassa osassa ravintoloita. Koronapassi tarkoittaa todistusta siitä, että henkilö on saanut koronarokotteet, negatiivisen koronatestituloksen tai että hän on sairastanut koronataudin. Koronapassia ei vaadita alle 16-vuotiailta. Tässä uutiset tällä kertaa. Lisää uutisia luvassa taas ensi viikolla. Se on moro!